Suomen kansa. Liikemies Sipilän 3S:n hallitus ajaa teitä teurastettavaksi. Kotimaistaan väkivallan vuoksi paineet perheet kuljeskelevat ympäri maata ilman työ- tai turvapaikkaa. Lapsenne näkevät nälkää. Pankit vievät talonne, yrityksenne ja elinkeinonne. Kokonaiset kylät ovat lähes autioituneet. Maa rappeutuu. Pian te palenette, näette nälkää ja tuhoudutte pankkien ja liikemiesten etujen puolesta. Hallitus on myynyt maanne ulkomaalaisten pankkien ja EU:n temmellyskentäksi, ja se on menettänyt itsenäisyytensä. Ei ole enää Suomea, ei enää suvereenia Suomea. Suomen puolustus on turhaa. Suomen puolustus on toivotonta. Nuoret eivät halua kuolla maansa tähden, siis älkää pakottako heitä armeijaan.